maistelin tämmöstä juomaa, mikä tässä on. Onko mä väärässä, että täällä on puuroa se? Sä oot ihan oikeessa. Täällä on kuule ihan uutta vireä vadelmamustikka kaurapuuroa. Mä en tiennyt, että puuroa voi käyttää silläkin tavalla. Mä oon siis joka päivä, mä oon ruvennut nyt 1,5 vuoden ajan käyttänyt smoothieita joka aamu, erilaisia viherpirtelöitä. Tähän on ihan mieletön uusi aamulisä. Aivan. Se on aamulisä tai se on virkeä välipala. Ja sitten mikä parasta, niin tässä on myöskin protsku. Täällä on valmiita annospussia ja tässä yhdessä annoksessa on 21% päivän protskutarpeesta. Muuten runsaasti kuitua, täyshyvää, kotimaista täyshyvää ja maut mukana. Ja nyt sä oot laittanut tuohon maustamaton jukuttia, mehua ja sitten sitä puuroa. Blenderiin ja sekoitat ja smoothie on valmis. Ja sen etu on sitten se, että se on paljon täyttävämpi kuin perussmoothie tai peruspuuro. Juuri näin. Tää pitää pitkään kylläsenä nimenomaan. Et siinä mielessä aamuksi ihan kätsä tai välipalaksi tai kun et ehdi syödä lounasta. Joo. Tai sit kun sä oot käynyt treenaa, niin sen jälkeen. Mites kun mulla on 6-12-vuotiaat lapset ja aamupuuroa ja iltapuuroa on nyt syöty siis ihan lohduttomuuteen asti, niin onko sä testannut tätä lapsilla, että kun tämän panee smoothin sekaan, niin miten se uppoo? No mulla on itsellä 3 poikaa. Joo. On 21-15 siltä väliltä kaikki. Ja heille tää niinku uppoo ihan täysillä. Sitten on myöskin näitä tuttujen pienempiä lapsia. Hei, kiitos tästä vinkistä. Tää oli mulle ihan uusi elämys, että puurohiutaleet voi heittää smoothiekoneeseen. Kiva. Kokeiltaan.